Kello on nyt 7:20 aamulla ja metrot kulkee kohta, joten täältä pääsee pois. Mä haluaisin vaan näyttää, millaista tämmöisissä bileissä on. Tässä mä oon istumassa Hylätyn kaupan parkkihallissa, tuntemattomassa lokaatiossa jossain päin Helsinkiä ja taustalla soi teknomusiikki. Nää on UG-bileet. Mä käyn niissä mahdollisimman usein ja niillä on paikka mun sydämessä. Ja tässä videossa mä haluan kertoa, minkä takia mä niin pidän niistä. Mutta aloitetaan alusta. Kun mä puhun UG-bileistä, niin mä tarkoitan underground-bileitä. Kansankielisemmin vois puhua reiveistä, joita järjestää vaihdelle jossain ihan virallisissa vuokratiloissa ja joskus jossain vallatuistiloissa. Toi kauppa, jos mä alussa istuin, kuuluu jälkimmäiseen kategoriaan. Kalle, moi. Moro. Mihin siellä on menossa? Tuonne bileisiin. Okei, mennäänkö samaa matkaa? Mennään. Me osallistujat oltiin vaan saatu tietää kokoontumispaikka yhden läheisen parkkipaikan luona. Ja sieltä meitä tuli hakea sinne radiopuhelimeen koordinoiva bilejärjestäjä. Mä oon kulmalla, mä otan jengin kanssa, niin me mennään sisään. Ei näy. Se pyysi meitä seuraamaan sitä ja liikkuu mahdollisimman nopeasti ja hallitusti, koska oli tärkeää, ettei nämä salabileet herättäisi ylimääräistä huomiota. Ja mä nautin siitä salamyhkäisyydestä, mikä noihin liittyy. Pelisäännöt poikkeaa paljonkin keskusta seduloista ja meno yleisesti ottaen paljon vapaampaa. Joskus niissä saa polttaa sisällä, ihmiset juo mukanaan tuomia omia juomia ja käyttää joskus myös muita päihteitä. Ja kioskista voi ostaa ruokaa ja juomaa. Bileet myös aina jatkuu varhain aamuun, siis esimerkiksi 12 asti päivällä. Mä en itse kylläkään ole ollut niin pitkä ikinä, koska mulla loppuu virta joskus siinä 6 tai 7 maissa viimeistään. Mut kaikki on paljon vähemmän säädeltyä kuin keskustan klubeissa. Mut palataan vielä bileisiin saapumiseen ja muihin perusasioihin. Mä voisin kertoa semmoisesta tyypillisestä layoutista. Sisäänpääsy on joko ilmasta jotain kympin luokkaa. Takin voi pitää päällä tai laittaa yleiseen naulakkoon, joka sijaitsee jossakin seurusteluun varoitustilassa. Vartioituja narikoit näkee harvemmin. Sitten toinen huone on varattu tanssimista varten ja se on bileiden sydän. DJ soittaa huoneen yhdessä päässä ja se on kuin sellainen alttari, jonka suuntaa ihmiset tanssiin. Vessa sijaitsee käytävällä tai jossain muussa sillä varoituspaikassa. Tai sitten on vähän jotain semmosia niinku huussimaisia viritelmiä. Kun mä kävin näissä joskus laillisuuden rajamailla olevissa bileissä ihan ekaa kertaa, niin mua pikkasen jännitti. Siinä oli nimittäin jotain pelottavaa, että ihmiset tamppasivat semmoisen monotonisen musiikin tahtiin pimeissä huoneissa jossain purkutuomia saaneessa rakennuksessa. Mun yksi kaveri kävi ekaa kertaa bileissä vähän aikaa sitten ja mä aistin siinä samoja tuntemuksia. Mutta mä sanoin sille, että ei tarvi oikeasti pelätä mitään. Mä en ole nimittäin ikinä kohdannut yhtään uhkaavaa tilannetta näissä UG-bileissä. Mutta toisin on Helsingin keskustassa joskus aamu 4 aikaa. Kerran mä laskin mun matkalla Tavastialta Rautatietorille 3 nyrkkitappelua. Musta tuntuu, että perusklubeilla ihmiset yrittää vähän esittää ja bostailla. Mä voisin verrata tanssimisen merkitystä klubeilla ja UG-bileissä. Mun mielestä klubeilla tanssiminen on usein kulissa seuran etsimiselle. Siis ihmiset käyttää energiaa parin hakuun. Ja oleminen siellä on vähän semmoista yleistä härväämistä, niin kuin nurkassa seisomista tuopin kanssa, tilanteen skannailu, tyttöjen vikittely ja niin edelleen. Enkä mä sano, että siinä mitään pahaa, mutta UG-bileiden asetelma on erilainen. Musiikki ei lähtökohtaisesti ole kovin pari tanssittavaa, joten kun se vonkauselementti katoo tanssilattialta, niin ihmiset voi keskittyä itteensä. Ja se musa on aika hypnoottista. Ja joskus kun se musiikki ja mieli oikein kohtaa, niin siihen voi todellakin uppoutua. Ja kun kaikki keskittyy itteensä, niin voi vapautua siitä tunteesta, että on muiden arvioitavana. Ja silloin voi liikkua musiikitahtiin just niin kuin mieli ja keho sanoo. Voi tanssia silleen, mitä tanssii yksin kotona ollessa, eikä kukaan naura. Parhaimmillaan musiikkiin uppoaminen on aika meditatiivinen kokemus, ja ainakin sen jälkeen mä ymmärsin, että minkä takia ihmiset on aina tanssineet. Vaikka se musiikin kokeminen on toisaalta tosi henkilökohtainen asia, niin samalla se on kaikkien yhdessä jakama kokemus. Ja mä sanoisin, että osittain siitä kumpuaa UG-bileiden poikkeuksellisen lämmin yhteishenki. Tää on ihan hatusta vedetty esimerkki, mutta viimeksi kun mä kävin bileissä ja olin käymässä kavereiden kanssa kaupassa ostaa ykkösolutta, koska kello oli jotain kello 11, niin joku ihan tuntematon tyyppi kysyi multa, että voiko mä tuoda sille röökiä samalla. Ja sit mä toin. Ja se oli jotenkin tosi luonnollinen asia. Ja mun on vaikea kuvitella, että perusklubilla sattuisi mitään tollasta. Miten sitten Lucky Strikeja? Oon käynyt UG-bileissä sen verran paljon, että aina kun mä käyn jossain, niin mä näen samoja naamoja. Mä en tunne niistä läheskään kaikkia, mutta se, että mä tunnistan ne, luo mukavan turvallisuuden ja yhteishengen tunteen. Mä oon monta kertaa käynyt bileissä paikoissa, joita ei enää ole olemassa, tai jotka tulee katoa ihan kohta.
Ja mulle tulee siitä olo, että mä niinku elän kaupungin historiaa. Ja se on tosi juhlava tunne. Se nostattaa musta tosi suuria kotiseuturakkauden tuntemuksia. Ja kai osittain sen takia mä halusin vaan jakaa teille mun ajatuksia tästä alakulttuurista. Ja samalla mä haluan kiittää kaikkia bilejärjestöjä ja UG-kävijöitä Helsingissä ja muualla Suomessa. Te kaikki ootte erittäin hienoja ihmisiä. Tässä taustalla soi autenttista ääniraitaa viime bileistä, missä mä kävin. Hei, kiitos kun katsoit videon. Mä muuten perustin Patreon-tilin. Patreon on sellainen mesenaattisivusto, missä pystyy tukemaan esimerkiksi videontekijöitä. Siis samaan tapaan kuin vaikka katusoittajille heittää lantin, niin esimerkiksi mua pystyy tukemaan vaikka eurolla kuussa. Mä laitan noihin linkkeihin tuohon oheen niin lisätietoa siitä, että mihin ne rahat oikeastaan menee ja mitä mä niillä teen. Olisi itse asiassa kiva muuten kuulla, että millaista UG-skeneä löytyy muualta päin Suomea. Ja mitkä on hämyimpiä paikkoja, mistä olette käynyt bileissä? Jatketaan kommenttien puolella. Kiitos kun katsoit videon. Moi moi! Well,